hitaasti. Joo. Vettä pitää kaataa siitä sankosta. Täällä paljastetaan kohta itsekkyyden muistomerkki. Ne on hakattu 129 nimeä, ne kansanedustajat, jotka äänesti ydinvoiman puolesta viime keväänä. Seiso! Koira. Omat lavaskeet. Olemme nyt paljastaneet itsekkyyden muistomerkin ja niiden 129 kansanedustajan nimen, jotka heinäkuun 1. päivänä äänestivät ydinvoiman puolesta. Ne nimet on nyt hakattu tähän kiveen, jotta ne kaikki ydinvoimaa vastustavat ihmiset, jotka ovat tähän päätökseen pettyneitä, muistaisivat nämä nimet äänestyspäätöstä tehdessään ensi eduskuntavaaleissa ja jättäisivät äänestämättä näitä henkilöitä. Pidemmällä tähtäimellä ne on hakattu kiveen, jotta ne tulevat sukupolvet, jotka joutuvat kantamaan vastuun tästä väärästä päätöksestä, vielä muistaisivat, ketkä sen takana oli. Ja vaikka se onkin suomalaista graniittia, valitettavasti se ei kestä niin kauan kuin ydinjäte kestää. Puolesta äänestänyt. Ydinvoima on virtapistokkeessa, telkkari ja ruoka ja kapissa. Ilmasit ei tuu edes mumsi. Ydinvoima on sinun kaverisi. Ydinvoima on hauskaa ja vaaratonta. Ydinvoima on hauskaa ja vaaratonta. Ydinvoima on hauskaa ja vaaratonta. Tahdon rakentaa lisää ydinvoimaa. Muuttakaa sitten vaikka johonkin surkeeseen kehitysmaahan, missä ei ole ydinjätettä, vaikka Tanskaan. Mitä me käytännössä aiotaan tehdä seuraavaksi on lähteä painostamaan näitä tahoja, jotka on nyt ilmoittanut investoivansa ydinvoimaa, eli energiayhtiöitä, pankkeja ja sitten tällaisia erilaisia isoja suomalaisia yrityksiä niin kuin S-ryhmä, Kesko, Myllyn Paras, Atria, tämän tyyppiset. Me halutaan välittää sinne sellainen viesti, että jos ne lähtee mukaan ydinvoimabisnekseen, niin se tuhoaa lopullisesti heidän imagonsa. Kaikkien meidän silmissä, meidän 52% suomalaista, jotka ei halua ydinvoimaa.